Alle 30 € maksava, alle kilon painava. Mä pian tuohon takapihalle meidän kokeilen rakentaa tästä teltan. Mä ostin siis tällaisen tarpin autoretkeilyn varten. Mulla on ajatuksena, että jos menee autolla yöksi jonnekin, niin haluan ehkä pitää ikkunaa auki, että ilma vaihtuu ja kosteus lähtee ja on ehkä vähän viileempi. Mutta sitten jos sataa vettä, niin sit sataa helposti sisälle, niin mä kävin ostamassa tällaiset imukupit. Tulee tänne kattoon kiinni. Ja sitten tällä tarpilla niin vedän sen noihin imukuppeihin kiinni ja vedän semmoiseksi niinku teltaksen tähän niinku sivulle. Sitten pystyy autoa ikkunaa pitää auki ja toimii varmaan kivana näkösuojanakin. Mutta mä oon kyllä aikaisemminkin miettinyt, että tämmönen olisi kiva hommata, koska tällaisen pystyy vaellusreissulla pistää nopea katos, kun tulee vesisade. Täällä oli tämmöiset metallikoukutkin mukana. Mä mietin, että mä olisin mun teltasta ottanut ne, mutta ei tarvi. Tää on aika ison kokoinen, 3x3 metrinen. Mä oon siis kattonut netistä ohjeita, että kuinka tää teltta rakennetaan. Mutta esimerkiksi yksi video, mikä mä katsoin, niin siinä oli ainakin niinku 5 kiinnikepaikkaa. Eli tällaista paikkaa täällä per reuna. Ja tässä on vain 3. Mutta mä en ole ihan varma, että vaikuttaako se tähän itse kasaamiseen. Koska niissä ohjeissa niin käännettiin tää kulma tänne alas ja laitettiin näistä kiinni se maahan. Mutta mä en tiedä, onko sillä mitään merkitystä, jos mä isken vaan täältä kulmasta kiinni. Koska ainakin on mun mielestä se, niin en tiedä, onko se joku ulkonäöllinen seikka, mutta tuskin se niinku käyttöön vaikuttaa. Sitten se oli muistaakseni silleen, että otettiin, jos oletetaan, että tässä on se kiinnike, niin otetaan täältä tää kulma ja pistetään se tähän kohtaan. Elikkä tähän. Ja tähän toiseen reunaan sitten myös. Ja mulla pitäisi olla vaellussauva, niin mä haen sen tohon niinku saloks. Mutta jos ei tykkää käyttää vaellussauvoja, niin sit varmaan voi sieltä metsästä etsiä vaikka jonkun kepin, minkä siihen laittaa. En tiedä, onko pituus näistä riittävä. Mitähän tää on? 1,50 m. No kyllä se varmaan on. Tähän voisi tietysti laittaa jonkun pehmikkeen, ettei se mene sitten sitä. Ei se nyt tässä takapihalla varmaan mene tosta pressun läpi, mutta sitten jos olisi jossain ihan vaellusolosuhteissa, niin olisi ollut vähän ikävää, kun yöllä tulisi myräkkä ja keppi tulisi siitä katon läpi. Pitää näköjään joko vähän lyhentää tätä. Itse asiassa niissä ohjeissa oli muistaakseni, että tässä välissä jos olisi kiinnike, niin sitä pitäisi vetää narulla tänne. Ja sama juttu tuohon toiselle puolelle, mutta mulla nyt ei ole semmoista. Sitä vaikuttaa todella hyvältä teltalta. Tää on musta siis tosi tilava tää. Mulla on itellä semmonen Marmotin Twilight. Ja se painaa kaikkinensa joku ehkä 3 kiloa. Ehkä painaiskohan se joku vajaa 3 kiloa. Kato, tänään heti hämähäkki tuli hengailemaan. Tossa. Enkä mä tiedä, onko tää nyt semmoisella avotunturilla, missä tuulee tosi kovaa, niin käytännöllinen. Tietysti tonne voisi sitten iskeä vaikka jotain kiviä tonne juurelle. Ja tää keskisalko, se ehkä niinku vähän hankaloittaa tätä oleskelutilaa. Ja varsinkin jos yöllä sitten pyörähtää, niin tuleeko tosta alas kuinka helposti, mutta toisaalta tonne voisi virittää sitten puun ja puun väliin jonkun narun ja pistää tosta keskeltä ylhäältä, niin sittenhän täällä sisällä olisi todella paljon tilaa.
Mutta nyt mä ajattelin, että tuohon suuaukkoon haluan tehdä pari ekstra lenkkiä. Mä en ole ihan varma, että kontaktiliimalla, jos mä teen semmoista lenkit tähän, niin sulaako tää vai mitä tälle tapahtuu, mutta kokeillaan. Mulla on täällä mun vajassa aika paljon tungosta, pitäisi heittää tosi paljon tavaraa pois. Kontaktiliimaa mulla on tässä, mutta mä mietin, että jos mulla olisi suppilaudan semmoisen paikkaus, semmoista muovia, niin mä voisin siitä leikata semmoiset sopivat palaset siihen niin kuin tueksi. Koska sit jos mä teen pelkän reijän vaan tuohon pressuun, niin saattaa olla, että siinä ei käy niin hyvin. Yksi vaihtoehto on tietysti se, että mä pistän kontaktiliimalla nahkaa siihen. Mä itse asiassa uskon, että se voi olla jopa parempi. En tiedä, kokeillaan. Kontaktiliimahan toimii sillä tavalla, että levitetään liima tänne. Sitten levitetään liima tänne. Nyt sitten odotellaan, että ne molemmat kuivuu ennen kuin niitä yhdistetään. Jos sitä lähtee kotona tekemään, niin kannattaa ottaa huomioon, että kontaktiliima saattaa sulattaa reijän tiettyihin materiaaleihin. Nyt tää on tarpeeksi kuiva, niin nyt mä isken tän tähän kiinni. Ja sitten taas tohon noin tehdä reikä. Mikäs teltta se tämmönen noin? Tästä tulee kuule hieno teltta. Tulitko sä kaveriksi katsomaan? Ja putta. Mitä sä juttelet siellä? Hiljaa. Miksi tuossa on tommonen nappahta? Mä liimasin kiinni sen siihen. Miksi? Koska jos siihen mä olisin tehnyt suoraan vaan tohon reijän, niin sit se olisi saattanut helposti mennä rikki tästä ruveta repeämään. Niin kuin sille niin kuin vähän kuin esim. Vaikka paperi. Niin. No ja. Nyt kun se on nahka, niin se on paljon kestävämpi. Ja tää tulee niinku tänne. Mun mielestä tuli suunnilleen ainakin semmonen, mikä pitikin tulla. Ehkä seuraavan kerran kun mä ton kasaan, niin kasaan jossain metsässä ja pääsee sitten kokeilemaan ihan, että miten yö maistuu tommosessa majoitteessa.